pallossa, kääntää sen siihen Tolvaselle, Tolvanen ja sisään, osuu Mursun jalkaan, Mursu karvaa sen pallon itselleen, lähtee nostaa laitaa pitkin, kääntää Kiviolle keskelle, Kiviolle se ajaa ja se osuukin siihen Taimiston jalkaan, menee Tolvaselle, Tolvanen, Taimisto, oi! Kyllä, nopeasti sahattiin siinä onnekkaastikin pienen pompun kautta se pallo kääntyy sieltä Tolvaselle, joka kääntää Taimistolle ja Tolvanen takas Taimistolle ja näin. On ensimmäistä kertaa yllätetty maalivahti, kun pelattuna 28 sekuntia. Jokinen pallolla ottaa sen raossa, nousee harhautussyötellä, siinä nousee keskustaan. Heittää sen sinne kulmaan Hietalalle, Hietala lähtee nousemaan, nousee keskustaan. Näkee sieltä Aalo, oi! Sami Aalto tuikkaa sieltä nyt kyllä kainalolalta sen pallon aika helpon näköisesti. Ja kyllähän siinä pikkasen löysästi kyllä Kelynpojat nyt puolustaa ja kyllä, se on 0-2 ja 6 minuuttia pelattu. Keloniitti pitää rauhassa pallo siitä se Svedille, sieltä nopeasti kääntää Niiraselle, sieltä Tolvanen kääntää keskelle. Tommi Taimisto, Jesse Tolvanen ja missä Kelyn puolustus? Mitä siinä tapahtuu? Aivan muutama metri jäljessä koko ajan ja Tommi Taimisto kiittää, se on 0-3 ja oisko aikalisän paikka ja totta kyllä. Kely ottaa aikalisä ja herättelee joukkuettaan. Hyökkäysolojen vaparilla jatketaan ja Moilanen pallon takana. Jättää sen Koskelolle. Koskela tiputtaa Alavainiolle. Alavainio Moilaselle. Moilanen nousee keskelle. Vetää siellä jälleen Nuuströmille. Hyvä torjunta jalalla. Koskela on kerännyt pallon. Moilanen uudestaan ja Tuovila ja oi Storo ja ei. Ja mitä Hietala ja Storolla jotain keskenään. Ja vielä pitää lyödä poikkarilla. Kato tuomarihan sen huomaa. Andreas Hietala lähtee vaarallisesta pelistä siitä jälkimainingesta nyt kakkoselle ja tässä on Kelyllä paikka tulla takaisin peliin. Meillä jatketaan YV:llä. Moilanen Snorro. Takaisin Moilaselle tuohon viivan puoleen kenttään. Kivio ja Tuukka. Jättää Moilaselle. Taas käännetään toiselle Kiviolle oikeaan laitaan. Moilanen nousee keskelle. Vetol, oi! Loheri Klukkarille kääntää ja Moilanen heitti sellaisen vetolaukaushamyn, että meni jopa ihan itse täällä selostajakin jumiin, että mitä siellä tapahtui. Loistava syöttö sinne Lukkarille kulmaan ja se on 1-3 YV:llä. Pikkasen on peli rajoittunut Moilanen. Tiputtaa siihen Mursulle, Mursu siihen vaihtoehtoja eteen Veskon Pekalle, nostaa pystyy Snorolle, Snoro nousee keskustaan, 3 tuurin miestä ja Koskelo! Matias Moilanen, Toni-Matti Koskelo akseli toimii ja siinä ei tarvitse Moilasen kun läpäistää tyhjiin sisään, kun loistavan esityön Snoro tekee siellä aikaisemmin imeen itselleen vielä 3 kaveria. Suuri sisäänlyönnillä jatketaan hyökkäyspäästä Tolvanen, Taimisto, Tolvanen uudestaan, maalin taakse Taimistolle, Taimisto kierrättää toiselle puolelle Niiraselle, Niiranen menettää pallon Kiviolle, Kivio kääntää Tuukka Kiviolle, sitten nyt Lukkari! Mitä Lukkari tekee aivan yksin, kun Varkaan lähdetään vastaiskuja näin! Loistava Konsta Kivio ja syöttö ja Lukkari kiittää, se on 3-3. Tempoja saanut jälleen vaparin tänne hyökkäyskulmaan. Aalto sitä siellä antamassa. Ottaa Hietalolle, kääntää siihen Jokiselle viivaan. Jokinen vetää, oi! Siinä ei kyllä Liuskerke tekee yhtään mitään, kun Jokinen tärästää. Ja Andreas Hietala heittää nopeasti viivaa ja se on viritetty se Jokisen pyssy. Ja se laulaa ja komiasti laulaakin. Ja siellä Hietala käy karvaamassa pallon itselleen takas. Menee parista Kelyläistä ohi ja pistää Moilasenkin vielä vippuun. Syöttää Hellforsua, ei kun Eskon-Pekka katkaisee. Moilanen, Eskon-Pekka. Vie Koskelo! Toni-Matti Koskelo, Antti Eskon-Pekka esityössä 4-4. Kyllä on merkillinen porukka tää Kely, että nää tulee joka kerta uudestaan peliin mukaan. Ja tää on tärkeitä maaleja, se on 4-4. Tuovila, Eskon-Pekka kääntää siihen Tuukka Kiviolle, joka nousee keskelle. Konsta Kivio ja loistava torjunta Nuuströmillä. Sitten lähdetään toiseen suuntaan. Niiranen keskellä. Käyttää Aalto ja Niiraselle takaisin ja oi. Ja Mursu pallossa ja Mursu lähtee nousemaan. Siellä lyö kovaa painetta Tuurinoista, joka kääntää Niiraselle. Niiranen saa riistettyä pallon, käyttää sieltä Aalolle laitaan. Ja Tolvanen ja Liuski ottaa loistavan
torjunnan siihen. Kivioja kääntää siihen Tuovilalle, joka leipoo, pistää Kivioille sieltä takaisin, kääntö Lukkarille, joka vetää ja Nordström ei tiedä missä pallon. Ja sieltä lähtee Tuuri vasta iskuun, Tolvanen. Siellä höpöttää paria kaveria, painetta lyödään, Tolvanen edelleenkin pallo, se nousee keskelle, vetää ja Liuski torjuu eikä saa purettua ja Tolvanen riistää, lyökää nyt poikkeen se pallo sieltä ja kaatuuhan se mies sieltä ja haiskastaa kyllä. Ai, mikä paikka! Ja tää haiskastaa ihan pelkästään jatkoajalle. Sekunti aikaa jäljellä ja vaparilla jatketaan. Sekunti, kestäkää nyt Kely ja Kely kestää! Kely kestää ja jatkoaika 5 minuuttia. Jatkoille se menee. Lukemissa 4-4. Ja 2 minuuttia pelattu reilut jatkoon. Sved pallossa, nakkaa Niiraselle laitaan. Niiranen lähtee nousee keskustaan. Vippisin, että kellon niitti, mitä se siellä tekee, ja loistava Liuskin torjunnat. Ja on se hyvä, että Kivioja saa purjettua, Svedi pääsee katkoon ja... Jokinen tiputtaa siinä Hietalalle. Hietala pitää palloa. 20 sekkaa jäljellä. Forsström ja Aalto ja oi. Liuski torjuu ja purat Tuovila purkaa. Lukkari nousee siihen äkkiä keskelle ja yritä nyt laukua. Lauon, mutta ei. Ei Vetolahde.